No niin, tervetuloa taas Jussi Pojan Minecraft Let's Play pariin. Tänään tehdään viljafarmi. Ja no, muutakin siihen kyllä tulee kuin viljaa. Esimerkiksi noita kurpitsoja. Kumultana. Tehdään se tuohon ulos. Junglewood käy hyvin siihen hommaan. Tee tämmösen aidatu alueen vaan. Ei voi klärätä mihinkään. Sitä saa vielä hyvin. Tuplaklikki hiireltä. Jos mä nyt... No ei kyllä vieläkään riitä. Tehdään nyt noin kuule niitä, kun pystyy ja... Ah, missä olisi hyvä kohta. Se on tässä itse asiassa onkin ihan hyvä kohta. Tästä vähän tässä. Roina mitä repussa on. Ei mitään kovin isoa teitä tehdä kyllä. Tästä takajaa tulee sittenkin iso. Tosi parempi iso kuin liian pieni. Tosi aina loppuu kesken. Hakkasin ihan liian pitkälle. Tai hakkasin kun laitoin. Tänään on sanat niin solmussa. Kyllä tulee aito täkkiä valmiiksi. No mulla olisi kyllä kirveskin tuossa. Sitä oli lähes hakea. No niin. Soihdut vielä paikalla. Ja tiedän kyllä, että tää on vähän soihtuja tuhlas, mutta tykkään laittaa näin tälleen. Aitoa, onko siitä mieteen? No, tuo symmetrinen. Ei ollut symmetrinen nyt kyllä. Tai sitten jossain oli virhe. Ei, se ei vaan ole symmetri. No. Puhutaan yön yli. Jonkin sorti läpi kapoksen. Ajattelin, että voi olla hyvä. Mikä sitä hommaa, kun ei ole läpi jo? Lumeen hakkaaminen.
pitää laittaa tuohon. Tuohon. Joo, katsotaan loput myöhemmin. Joo, rautaa. Tuo. Tähän väri tehdä. Oh. Niinpä tietenkin. Vaarallisia tämmöset rappuset. Vettä jostakin. Katsotaan jossain tuo vettä. Täällä löytyy järvi. Hittää se täällä. Näin, niin se jäätyy semmoseksi hyvän näköiseksi uudelleen. Se on tyhmää kuivaa kohtaa järven keskellä. Hetkinen, olisiko... Ai vedellä saisi ton lumen noin yli pois. No joo. Otetaanpa lunta vähän pois tästä. Ei se talo lähellä oikein kuuluttu yleensä. Ei kun lumi. Ehkä se on sekin, mutta... Tästä puuttuu ovi. Niin hoe. Hoe pitää tehdä. Tehdään ihan kiveesti. Tässä. Mistä pitää laittaa? Mä olisin voinut tehdä ikuisen veden, niin... Jos tarvitsisi juosta niin monesti. Tai no, olisi mun kuitenkin pitänyt juosta tää toinen kerta tänne. No. Hiiri elää omaa elämäänsä. Niin, teinkös miestä? No. Seuraava vesi.
Ei tarvitse tuoda enempää näitä. Ihan niitä nyt olisi paras laittaa. No tuo. Tarvitaan oopi. Mulla on puuta. Käydään hakkaa puuta. Sehän täytyy hyvin vedellä. Pitääkö samasta? Laitapa tuohon nyt samalla nämä puuhankot. Mä hakemassa vähän siemeniä. Yksi vielä sä riittää, no ei tullut. Kapapuja pitäisikö liikuttaa johonkin. Tos ei mulla oo piirakkapuuta. No, olkoon sitten vielä vähän laita. Ja ilmankin. Katos. Tätä pois, että... Jaha. Mikä siinä riittää korkea? Yksi, kaksi, kolme. Näitä aso vie. Hirveen nopeasti menee aika. Minecraftin ihmeellisessä maailmassa. Yö tulee niin yllättäen aina. Oho. Oho. Soihdut. No. Misklik. Kiveä.
on mulla riittävästi. Tässä mulla oli nyt sillä B, sit mä vaan unohdin, mitä on. Oli jo korkea. Oli sitten sama tasolla kuin tuo. Joten... Tää ei voi olla tässä suojistuja. Kuulette, no joo. Eipä tästä kat mikään spawnakkaa. Mä toivon niin. Kuulemme saa glowstoneja hankittua. Tavallaan asuu ihan vähän eri tavalla. Ai nyt ne loppu kesken vai? Hippii. Ne on loppunut kesken. Niitä on riittävästi. Itse asiassa niitä on jälleen kerran liikaa. Tää on hyvin kuin ruman näköinen. Se on pitänyt rakentaa ihan omaa rakennustella. Tuli hieman ruman näköinen. Kyllä tästä se on riittävästi. Joskus sitten jossain osassa vähän muokkaa tätä. Siirtää tuo koko farmi eri paikkaan. Mä en ikinä muista, että tässä olisi hyppi. Kovin vakavaa tässä ei tapahtunut.
No tuo vielä muutama soosta tälle. Noin. Mutta minusta alkaa tuntua, että tää oli tämmönen kenties vähän lyhyempi osa tähän väliin, mutta nyt on kuitenkin farmi tehty. Joo. Jatketaan jälleen ensi osassa, mutta muistakaa laittaa kommentteja, tykätä videosta, jakaa kaverille ja hei, laittakaa teksturepäk-ehdotuksia. Voisin aina vaihdella teksturepäkkiä sellain toiveiden mukaan. Mut joo, nyt. So hei hei.